Vaikka emme voi aina tavata asiakkaita, voimme kuitenkin toimia heidän kanssaan netissä jopa viisinkertaisella tehokkuudella. Nyt on oiva tilaisuus nostaa asiakaskommunikoinnin tehoa ja tietenkin myös sisäisen suunnittelun tehokkuutta. Pointti on yhdistää videokokous ja kirjoituspinta. Kun voi sekä keskustella että pyytää kaikkia kokouksen osallistujia kirjaamaan ajatukset taululla etänä, silloin hiljaistenkin ääni tulee kuulumaan. Miten myydään netin avulla? No, otetaan videokokous ja luodaan agenda taululle etukäteen. Aloitetaan asiakkaan tilanteesta eikä meidän tuoteoksennuksesta. Kun tiedetään tilanne ja siihen liittyvät haasteet, sitten vasta kerrotaan omat ratkaisumme. Voimme rakentaa myynnille valmiin taulupohjan templaten, missä on hyvän myyntikokouksen juoksutus. Aivan kettinkiä. Nyt pitää tehdä toimintatapaan loikka. Voimme Erdigossa lyhyellä varoituksella 2 tunnissa kouluttaa koko porukkasi uuteen tehokkuuteen. Mitä siitä sanot? Uskallatko ottaa haasteen vastaan? Soita tai mailaa.